Moi, mä oon Alivirran Niina Pilgrim Edelmanista ja me Pilgrimissä järjestetään nyt yhteistyössä Hyvät Vibat Oy:n kanssa sellainen tilaisuus kesän jälkeen, jossa käsitellään intuitiota, sitä miten intuitiota voi hyödyntää työelämässä, esimerkiksi viestinnässä tai johtamisessa tai ihan missä vaan työtehtävässä. Ja meillä on vielä ihan päätetty, että milloin tarkalleen ottaen se tilaisuus on, mutta tässä nyt kuitenkin vähän jo alkumaistiaisia sen sisällöstä. Mulla on tässä vieraanani tämän tilaisuuden pääpuhuja, eli Hyvät Vibat Oy:n Leena Siitonen. Ja mä kyselen häneltä nyt muutamia kysymyksiä. Ja me päästään sitä kautta vähän paremmin kiinni siihen, että mitä tuleman pitää sitten kesälomien jälkeen. Eli Leena, tervetuloa. Kiitos. Ja mä haluaisin kysyä sulta ensimmäiseksi, että mitä intuitio on? No, intuitio on oikeastaan kykyä luottaa meidän sisäiseen tietoon, sisäiseen viisauteen. Ja vaikka me ei osattaisi välttämättä sitä niin kuin järjen tai logiikan avulla selittää. Eli intuitio usein on semmoista tietoa, että me vaan tiedetään jotain, vaikka me ei edes tiedetä, että me tiedetään. Ja intuitio on hyvin semmoinen niin kuin laaja tiedonmuoto, eli siinä yhdistyy usein just meidän tuntemukset ja tieto ja meidän menneet kokemukset. Ja se on tosi arvokasta tietoa, jos me vaan niin kuin maltetaan sitä kuunnella ja uskalletaan siihen luottaa. No mitä se sitten taas toisaalta ei ole se intuitio? No se ei ole ensinnäkään mitään semmoista kauhean mystistä, eli mä enemmänkin ajattelen, että se on hyvin niin kuin luonnollista. Me kaikki ollaan intuitiivisia ja se on semmoinen niin kuin ihan oikeastaan arjen työkalu, jota kannattaa niin kuin käyttää. Ja sitten se myöskään ei ole ristiriidassa niin kuin järjen kanssa, että ne ei ole sillä tavalla sodassa keskenään, että ei tarvitse ajatella, että järjen käyttö olisi kiellettyä, jos intuitiota käyttää, vaan se idea on, että ne toimis niin kuin yhdessä. Eli ehkä just intuitio antaa meille sen sysäyksen ja sen innostuksen ja sen fiiliksen ja mihin suuntaan lähdetään, ja sitten järkeä me tarvitaan taas siinä, kun me suunnitellaan ja laaditaan ja pohditaan, että molempia niin kuin olisi tarkoitus yhdessä käyttää. Ja sitten myöskään se ei ole mitään hömppää eikä hörhöilyä, vaan nimenomaan semmoinen niin kuin oikeastaan voimavara, jota me vähän turhaankin ehkä arkaillaan käyttää, jos me hirveän niin kuin kapeasti ajatellaan, että vaan se rationaalinen järki on se ainoa oikea ja kaikki pitää tieteellisesti todistaa, niin enemmänkin lähdettäisiin siitä, että avoimesti käytettäisiin myös sitä intuitiota. No miten sitä intuitiota voisi sun mielestä paremmin hyödyntää työelämässä? No yksi hyvä tapa on ihan se, että on niin kuin avoin, ettei heti niin kuin torjuta ja runtata sitä meidän niin kuin tuntemusta tai fiilistä asiasta, vaan niin kuin kuulostellaan vähän itseämme, kuulostellaan toisiamme, luetaan niitä tilanteita, luetaan ihmisiä. Meillä on kaikilla se kyky, kun me vaan otetaan se käyttöön. Ja sitten toinen on semmoinen, että ollaan niin kuin just vastaanottavaisia, että mitä vähemmän meillä on semmoisia hirveän niin kuin kiveen hakattuja mielipiteitä ja kauhean semmoisia rajoittavia uskomuksia, niin sitä avoimempia me ollaan sille intuitiolle. Just ajattelee vaikka lapsia, niin nehän on hyvin intuitiivisia just siksi, että niillä ei ole niin kauheasti niitä valmiita käsityksiä asioista, niin se on semmoinen tosi niin kuin luova olotila. Ja sitten ehkä vähän pitää uskaltaa kans ottaa niitä riskejä, eli se voi tuntua vähän semmoiselta niin kuin hyppäämiseltä se intuitioon luottaminen, ja se voi vähän olla ehkä sen kanssa ristiriidassa, että miten on ehkä tottunut tekemään tai miten aina on tehty, niin uskaltaa niin kuin tietyllä tavalla vähän vaikka pienissä asioissa ensin kokeilla. Mites Niina, intuitio sun elämässä ilmenee? No niin, hyvä kysymys. Tuntuu, että se ilmenee ihan joka tilanteessa ja hyvin monilla eri tavoilla, mutta yksinkertaisesti mä ajattelen sen itse niin, että se ilmenee tunteina. On vaan sellainen fiilis, että tää on parempi nyt näin. Ja monta kertaa, kun on uskaltanut luottaa siihen tunteeseen ilman mitään eksplisiittistä tietoa, että se on varmasti ja todistetusti näin, niin se on mennyt kyllä hyvin, se mikä tahansa asia tai projekti tai päätös. Mutta se on esimerkiksi sellaisissa tilanteissa, kun on kaksi vaihtoehtoa, josta kumpikin on ihan yhtä hyvä. Ja molempiin on perusteet, että nämä on todella hyviä vaihtoehtoja. Niin silloinhan joutuu usein tekemään intuitiolla sen päätöksen, että kumman valitsee, että pitää kuunnella niitä sisäisiä tunteita, että tämä on kuitenkin nyt mulle tällä hetkellä, tämä kaikki ympäröivä huomioiden parempi ratkaisu tällä hetkellä. Sitä mä ajattelen intuition olevan. Joo. No miten sä koet, että voit työssä intuitiota hyödyntää vai voitko?
No, joskus tuntuu, että emme mitään muuta hyödynnäkään no kuin niin. Intuitiota, mutta se on esimerkiksi, no se on vähän samantapaiset tilanteet kuin elämässäkin, että hyvin paljon on sellaisia tilanteita, missä ei ole sitä varmaa tietoa tai eksplisiittistä tietoa, joka kertoisi, että asia on nyt juuri täsmälleen näin. Mutta silloin täytyy vaan niin kuin kuunnella sitä jotakin sisäistä ohjausta ja tiedon sijaan niin kuin käyttää tajuamista, tajuta se juttu ja poimia hiljaisia viestejä ajan virrasta ja paketoida se päätökseksi, että tässä on nyt se minun kohdallani tärkeä oivallus ja ratkaisu ja päätös tästä asiasta. Et se on viestinnän suunnittelussa on monta kertaa sellaisia tilanteita, erinäisiä polkuja, että näin ja näin voidaan tehdä. Mm-hmm. Mutta sitten täytyy linkata se tuntumaan siitä, että minkälainen se asiakas on, mikä heille olisi oikeasti esimerkiksi yrityksenä ja henkilöinä se paras ratkaisu, jonka mä sitten vielä toimeksi saaneena voin itse toimittaa ja toteuttaa. Et sellaisissa kohdissa. Just niin paremman tiedon puutteessa niin voi sitten käyttää intuitiota. Usein se menee aika oikein. Mm. Mutta tällaisista kysymyksistä olisi tarkoitus jatkaa sitten kesän jälkeen ja Leenan ohjauksessa ja muitakin puhujia kutsutaan paikalle. Ja tarkempaa tietoa meidän kanavilta, siis Hyvät Vibat Oy:n kanavilta ja Pilgrimin kanavilta, ja ne tulee tuohon videon loppuun sitten planssina. Seurailkaa niitä.